Tuomo Ojanen, sinä olet VTT:ssä tutkinut homeasioita rakennusfysiikan ja energiatalouden kannalta niin näkökulmasta, niin sinä voisit vastata, että onko meillä homepanikkia vai tiedonpuutetta ja onko kaikki homekasvu, mitä vanhoista rakennuksista löytyy, niin merkki epäterveistä rakennuksista? Joo, tässä on sekä että varmasti. Se tiedon lisääntyminen on tietenkin johtanut siihen, että ihmiset on entistä aktiivisempia ja tarkkailevat elinympäristöä, mikä on ihan hyvä. Ja toisaalta voi olla, että on vähän ylilyöntöjä jossain suhteessa. Ihmisiä on myös peloteltu paljon ja jokainen homepilkku on johtanut sitten ehkä vähän siihen ylilyöntiin jossain suhteessa, vähättelemättä mitenkään sitä, että homeilla selvästi varmasti on vaikutuksia sisäympäristöön, mutta et tässä on sekä että, eli tietoa on, mutta onko tietoa riittävästi, ja sitten monesti se voi johtaa tosiaan vähän paniikinomaisiinkin tuntumaan tässä asiassa, eli tavallaan pitäisi olla oikeaa tietoa, että missä oleva home on vahingollista, vaarallista ihmiselle ja asukkaille. Juha, niin miksi kuntien kiinteistössä näyttäisi olevan enemmän ongelmia kuin muissa rakennuksissa? No, meillähän kuntien kiinteistöt on pääasiassa rakennettu nimenomaan 60-, 70- ja 80-luvun alussa. Silloin suomalaiset karkas maalta kaupunkiin. Ja me tarvittiin tosi nopeasti meille niin kuin terveyskeskukset, me tarvittiin päiväkodit, me tarvittiin koulut. Ja siinä rytäkässä me otettiin käyttöön uutta rakennustekniikkaa tosi paljon ja uudet rakennusmateriaalit. Ja siinä ei kyllä todellakaan ehditty tutkimaan näiden pitkäaikaiskestävyyttä. Eikä me silloin vielä niin kuin siihen aikaan mitään hometta pidettykään minä ongelmana, että vasta tämmöinen laho oli niin kuin ongelmaksi luokiteltava asia. Eli ei näitä rakenteita ole niin kuin tehtykään hometta vastaan kestäväksi alun perin. Ja kyllä se niin kuin kuntien kiinteistöt on tehty nimenomaan tällä aikakaudella kuntien kiinteistöjen tämmöinen huoltokäytännöt ajettiin alas siinä 90-luvun alun lamassa. Ja nämä tekijät yhdessä lisättynä sillä, että kunnissa on tosi vaikea saada aikaiseksi tämmöistä johdonmukaista kiinteistöstrategiaa ja kiinteistöjen korjaamista ohjaavaa toimintaa, johtuen siitä, että tehdään demokraattisesti poliittisia päätöksiä, jotka ovat usein aika hölmöjä kiinteistöjen kannalta. Tuomo, koulujen homeongelmien yhdeksi syksyn on väärin toteutettu ilmanvaihto- ja energiaremontti. Mitä mieltä sinä olet tästä väitteestä? No, kaikessa korjauksessa, jos korjaus on vähän osa-optimoinnin tyyppistä, eli ei ajatella sitä kokonaistoimivuutta, niin voidaan ajautua ongelmiin. Koulut erityisesti on sellaisia paikkoja, missä on voimakas sisäilmakosteuskuormitus, ja jos siellä niin tämä ilmanvaihdon toimivuus ei ole viimeisen päälle selvitetty, niin on selvää, että ollaan aika kriittisillä. Se on aika kriittinen tekijä tämän toimivuuden kannalta, eli riittävä ilmanvaihto ja siten, että sitä myös ylläpidetään ei pelkästään käytön aikana, vaan myös rakennuksen kannalta riittävän pitkään niin, että sitä ei säännöstellä vaan säästön nimissä, vaan että se otetaan huomioon sen paitsi käyttäjien myös rakenteiden turvallisuus ilmanvaihdossa, niin se on varmasti yksi tärkeä tekijä siinä. Ja sitten jos mennään näihin koulurakennuksiin, niin monestikaan siellä ei laitteet ole sellaisia, että näin voitaisiin tehdä. Että voitaisiin ylläpitää riittävää ilmanvaihtoa vanhoissa kiinteistöissä siten, kun sitä pitäisi ylläpitää. Voisit oikeastaan jatkaa siitä, että mitkä on rakenteiden kosteusteknisen toimivuuden haasteet energiatehokkaassa korjausrakentamisessa verrattuna uudisrakentamiseen? Suuri haaste on varmasti tietysti se, että siellä on se vanha rakennus. Ja vanhassa rakennuksessa, vanhassa rakenteissa voi olla vikoja, virheitä, vaurioita. Ja ne ennen kaikkea pitää ensin selvittää. Ei ole mitään syytä lähteä tekemään korjausta, vaan siksi, että ajatellaan, että se uusi rakenneosa pelastaisi tämän toimivuuden. Ensin pitää selvittää, että mikä mahdollisesti vanhassa rakenteessa on vikana. Jos siellä on selvästi jotain vikaa, siihen pitää tehdä, kohdentaa kuntotutkimus siten, että selvitetään sen vian aiheuttajat ja voidaan poistaa ne syyt siihen vikaan, kosteusvaurion, ennen kuin ajatellaan sitten kokonaisremonttia ja sen rakenteen korjausta. Ei se uusi rakenneosa sitä välttämättä ja harvoin korjaa ollenkaan, vaan ensin poistetaan tämän mahdollisen vian syyt ja sitten sen aiheuttamat vauriot ja sitten suunnitellaan korjaus siihen niin, että se voidaan tehdä energiatehokkaasti ja toimivasti myös sisäympäristön kannalta. Juha, niin miten hometalkoiden näkökulmasta, te olette keränneet valtavasti tutkimustietoa siinä, niin onko löytynyt sitä viisasten kiveä, että miten homeongelmista päästään eroon vaikka kuntasektorilla? Niin, no, kuntasektorillahan homeongelmista päästään eroon sillä tavalla, että tehdään jonkinnäköinen suunnitelma, miten niistä päästään eroon. Että
tällä hetkellähän siellä vain tavallaan niin kuin sammutellaan tulipaloja. Että jossakin alkaa kauhean härdelle, kun ihmiset rupeaa kärsiä sisäilmaongelmista ja sitten hyvin pikaisesti lähdetään niin paikkailemaan jotakin. Ja se yleensä epäonnistuu ja seuraavalla kerralla paikataan vähän enemmän ja sitten on mennyt jo 5 miljoonaa euroa ja sitten huomataan, että ei tätä voikka korjata ja sitten se puretaan se koulu. Että tämä on se normaali genre, mikä siinä on. Että meidän pitäisi kuntatasolla tehdä ensin suunnitelma siitä, että nyt me tutkitaan meidän vanhat kiinteistöt kaikki, että missä kunnossa ne oikeasti on. Ja sitten pohditaan, että mitä näistä kiinteistöistä me tarvitaan ja tehdään suunnitelma siihen, että miten ne kiinteistöt korjataan esimerkiksi seuraavan 10 vuoden aikana. Et nyt siellä vaan poukkoillaan niin kuin hätätilanteesta toiseen, ei sillä ole minkäännäköistä suunnitelmallisuutta. Ja tämä pitäisi saada jollakin tavalla kuriin. Kyllä siellä tilakeskusten henkilökunnat monissa kunnissa yrittää tätä niin kuin selittää poliittisille päättäjille, mutta poliittisten päättäjien tuommoinen ajatuskulku on sen 4 vuoden mandaatin pituinen ja se loppuu sitten kyllä siihen. Ikävä kyllä siellä pitäisi saada jonkinnäköinen uudenlainen järjestelmä kiinteistöjen kannalta, jolloin se viesti kulkisi niin kuin kunnan valtuustolta seuraavalle aina, että kiinteistöt pitäisi pitää kunnossa. Voisin oikeastaan molemmilta kysyä suhtautumista siihen, että onko homekorjauksella missä kevyempiä vaihtoehtoja, niin kuin putkikorjauksella kevyempiä vaihtoehtoja, onko tämä tiivistämisvaihtoehto sellainen, mitä voisi suositella? Tai joka olisi ratkaisu joillekin, että tarvitsisi niin raskaaseen korjaamiseen mennä, mitä homekorjauksessa mennään. No, mä olen itse asiassa mukana semmoisessa tiivistyskorjausten jälkiseuranta tutkimuksessa ja ei me ole vielä löydetty näissä tutkimuksissa yhtään tiivistystä, mikä olisi pitänyt niistä tiivistyksistä, että ainakin niissä on pirusti sitten opiskeltavaa, jos niitä ruvetaan käyttämään tämmöisellä yleisemmällä tasolla, että itse olen aika skeptinen. Ainakin sitten tiivistyskorjauksille, jos niitä käytetään, niin niille pitäisi määritellä käyttöikä, että mille elinkaaren ajalle se tiivistyskorjaus on suunniteltu. Koska ihan selvästi käy yli 5 vuotta, ne usein eivät kestä. Ja varmaan tämmöisessä tilanteessa, kun me joudutaan hakemaan lisäaikaa sille rakennuksen käytölle, että saadaan se korvattua tai päästään korjaamaan se kunnolla, niin silloin se on perusteltua, mutta muuten olisin kyllä aika varovasti suhtautuisin. Joudutaan myöskin miettimään, että mikä on semmoisen rakennuksen arvo, jossa me tiedämme olevan niin kuin terveydelle haitallisia aineita ja me on jotenkin piilotettu tai kapseloitu ne sinne välipohjien tai jonkun muun rakenteen sisään ja kaikki tietää, että ne on siellä. Kuka sen esimerkiksi ostaisi sen jälkeen? Et mä ihmettelen, että kuka voi tehdä kuntalaisten puolesta semmoisia päätöksiä, että me jätetään tänne näitä aineita tietoisesti, millä mandaatilla ja millä ajanjaksolla niitä päätöksiä tehdään. Että minusta nämä pitäisi laskea niin kuin odotettavalle elinkaarelle kustannukset ja sitten arvioida, mitä se oikeasti maksaa. Jos me 5 vuoden välein tiivistys korjataan, niin kyllä se on paljon kalliimpaa kuin korjata kerralla kuntoon. Ja pitkälti samaa mieltä varsinkin tämän tiivistämisen osalta. Pelkkä tiivistäminen harvoin riittää siihen, että me voidaan taata se sisäilman puhtaus silloin, jos esimerkiksi välipohjarakenteissa on havaittu hometta. Se vaatii myös niiden rakenteiden tuulettamista sitä, että ne pidetään pääsääntöisesti alipaineisena siihen asuintilaan nähden. Ja se on niin kuin väliaikainen tämmöinen korjausratkaisu. Mutta se, että mitä tässä kysyit äsken, niin sitten pitää kyllä erottaa se, että rakennukset kun yleensä rakennetaan ulkoilmaan. Jossain vaiheessa siellä hyvin lähellä ulkoilmaa ollaan aika lailla ulkoilmaolosuhteissa ja silloin meidän pitää ymmärtää se, että ne rajat, mitä esimerkiksi homehtumiselle tai sen tyyppisille sallitaan. Täytyy olla vähän erilaiset siellä, kun lähestytään ulkoilmaa. Esimerkiksi tuuletusraossa, yläpohjan tuuletusvälissä ei voida ajatella, että siellä olisi samanlaiset tiukat kriteerit kuin esimerkiksi sisäympäristöön rajoittuvissa tiloissa, jossa ei tietenkään pitäisi sallia minkäänlaista homehtumista, mutta se on aivan selvä, että semmoinen tila, mikä on kosketuksessa ulkoilmaan, niin täysin puhdas tilahan se ei koskaan ole ja sitä on lähestulkoon mahdoton pitää homeettomana. Ja se raja, että mikä on niin kuin korjausta vaativa homeen kasvu ja mikä on niin kuin vaarallinen rakennuksen käyttäjille, niin siinä pitää olla kyllä aika tarkkana, ettei mennä sen tavallaan homehysterian puolelle, vaan nimenomaan katsotaan sitä asukkaiden turvallisuuden kannalta oikein. Tuomo, julkisuudessa nostaa jatkuvasti esiin, että vanhat niin sanotut hengittävät
talot ovat olleet turvallisempia kuin niin sanotut pullotalot. Se pullotalo leimahan tuli joskus 70-luvulla ja nytkin tämä tiivistäminen on, tai tiiveys on ollut hirveän tärkeässä asiassa näissä energiatalouden korjauksissa. Niin oikeastaan molemmille kysymys, hatara vai tiivis rakennus, kumpi on turvallisempi? Tiivis ehdottomasti. Tiivis rakennus on turvallinen, silloin voidaan hallita niitä painesuhteita, mutta edellytyksenä on se, että hallitaan myös se ilmanvaihto. Pahin tilanne on, että vanha hatara rakennus, jossa tyypillisesti ilmanvaihto on ehkä perustunut siihen, että meillä on hatarat ikkunat. Niin ikkunat vaihdetaan, yhtäkkiä rakennus on ilmatiivis. Sen jälkeen ei saada riittävästi ilmaa, tai jos se poistoilma imee riittävästi ilmaa, niin se luultavasti vuotaa rakenteiden jostain vuotoraoista, josta taatusti tulee aika epäpuhdasta tavaraa, oli siellä homekasvustoa tai vaan muuta likaa. Eli sehän ei ole mikään toivottu tilanne. Ja tämä on varmaan yksi sellainen ongelma, mihin on monesti ajauduttu tällaisilla osaoptimoiduilla korjauksilla. Ei ole ajateltu ollenkaan sitä, että pitää ensin katsoa, että siellä on riittävä hyvä ilmanvaihto, saadaan korvausilmaa ja sitten vasta korjataan rakenteita. Jos korjataan yksi rakenneosa, niin varmasti ajaudutaan tällaiseen tilanteeseen, mutta ilman muuta tiivis rakentaminen, rakenne on parempi. Siellä voidaan oikeasti hallita niitä, sitä ilmanvaihtoa niin, että se on tarkoituksenmukainen eri tiloissa. Niin ja mun mielestä tässä ei saa niinku sotkea nyt niinku, rakennuksen ilmatiiveyttä niiden rakenteiden mahdolliseen vesihöyryn läpäisevyyteen, mitkä me niinku tehokkaasti koko ajan sotketaan keskenämme. Tämä tämmöinen hengittävyys tarkoittaa sitä, että vesihöyry pääsee rakenteesta läpi. Ja kyllä se voidaan sieltä päästää hallitusti läpi, jos joku saa sen suunnitella niin, että se pääsee sieltä hallitusti läpi. Se on tosi vaikeaa suunnittelutyötä, mutta kyllä se mahdollista on useimmilla rakenteilla. Mutta että ilmatiiveys on niin kuin ihan eri asia. Se on ihan hyvä, että rakenteet on mahdollisimman ilmatiiviitä sekä sisäpuolelta että ulkopuolelta, jotta vältytään just näitä hallitsemattomilta korvaisimman reiteiltä. Tuodaan se ilma selkeästi venttiilejä pitkin sisään, jolle me pystytään se tuloreikä niin kuin pitämään puhtaana ja hallitsemaan. Ja näinhän se menee. Näistä uskonnoista pitäisi muutenkin päästä eroon. Meillä on tämä hengittävyysismi ja pullotaloismi ja tämmöisiä ihmeismejä, mitkä ei perustu mihinkään niin rakennusfysikaaliseen tottuvuuteen, vaan enemmän niin markkinointimiesten keinoja myydä jotain tuotetta. Että älkää uskoko niitä ollenkaan. Hieman populistisia termejä, tämmöiset hengittävyydet, joita ei ole kunnolla määritelty missään. Juhani, mikä on hometalkoiden tärkein viesti kiinteistönomistajille? Mitä sinä haluaisit niille nyt viestiä? No, kyllä se on yksinkertaisesti se, että korjaa ennen kyyneleitä. Että jos et sä korjaa niitä kuluvia ja tukkoon meneviä putkia ja kuluvia vesikattoja ja kuluvia vesieristyksiä siellä kellarin seinissä, jos et sä puhdista niitä salaojakaivoja, niin kyllä se vesi tulee sieltä sisään. Jos sä luulet, että 50 vuotta vanha putki kestää vielä toiset 50 vuotta puhkeamatta, niin sä oot hölmö. Ei kestä. Että jonakin päivänä se rupeaa vuotamaan ja sitten sulla on siellä ongelma. Että vaihda se putki vuotta ennen kuin se rupeaa vuotamaan, niin pääset paljon halvemmalla. Että se on mun viesti. Korjaa ennen kyyneleitä. Tuomo, mitä sinä sitten sanot energiaremonttia suunnittelevalle, joka pelkää, että hän tekee hometalon tästä tai pelkää homeriskien kasvua. Ja ottaa VTT:ssä suunnitella jopa tämmöisiä nollaenergiakorjauksia, niin onko ne taloudellisesti järkeviä ja sitten niin kaikki, ovatko ne riskittömiä? No, lähdetään ensin riskittömyydestä. En oikeastaan tiedä, että millaisessa tapauksessa lämmön eristetason parantaminen suoraan aiheuttaisi kosteusongelmia rakenteisiin. Ne kosteusongelmat liittyy nimenomaan siihen kokonaisuuden hallintaan, mikä on yksi tekijä ilmanvaihto. Ja toinen varsin ratkaiseva tekijä on rakennedetalit, johon suoraan se lämmöeristystaso ei vaikuta. Ja rakennedetalien toteutus siten, että esimerkiksi sadevettä ei pääse tunkeutumaan rakenteeseen, on ensiarvoisen tärkeää. Ja monesti tällaisissa on mokattu ja tavallaan syytetään ehkä sitä energiaremonttia sellaisista asioista, mikä ei kuulu siihen energiaremontin energiatehokkuuden parantamisen piikkiin millään lailla, vaan että kyllä sitä energiatehokkuutta voidaan parantaa. Ulkopuolinen lisäeristäminen on varsin järkevä, varmasti paras tapa lähestyä asiaa, ja sitä voidaan parantaa hyvinkin paljon. Se, mikä on kannattavuus, on varsin tapauskohtaista, mutta meillähän on kuitenkin ympäristöministeriön asettamat rajat, ja usein se kannattavuus voi olla parempi kuin se nuuarvo, pelkkä puolitus, mikä on nykysäännöksissä. Eli kannattaa miettiä tapauskohtaisesti sitä, että kuinka hyvää mennään. Se rakenne kuitenkin korjattuna tulee kestämään toivon mukaan se 40-50 vuotta, ja siinä aikana varmaan ne muut järjestelmät uusitaan ehkä ainakin kertaalleen.
Niin, mä sanoisin, että ennen kuin lähdetään energiakorjauksia tekemään, niin kuin Tuomo tässä sanoikin, että talo pitää ensin kuntotutkia, että pitää tietää, minkä päälle korjataan. Älkää jättäkö vaurioituneita materiaaleja uusien lämmöneristeiden alle, koska te joudutte sitten purkamaan ne jossain vaiheessa sieltä kuitenkin pois. Ja välttäkää niitä tiiviitä kerroksia niiden uusien lämmöneristeiden välissä, uusien ja vanhojen välissä, kyllä niistä tulee ongelmia. Eli yritetään laittaa se lämmöneriste vanhaa lämmöneristettä vasten, jolloin sinne ei jää mitään semmoista epävarmaa sinne väliin. Niin näihin tämmöisiin huonoihin suunnitteluratkaisuihin ne sitten kaatuu. Käyttäkää rakennusfysiikan asiantuntijoita siinä suunnittelussa ehdottomasti apuna. Juhani, sinä voisit loppuun hieman kertoa, mikä on hometalkoot ja mikä on hometalkoiden tulevaisuus. Sehän on ollut arvokas projekti, kun kaikki tunnistaa eduskuntaa myöten tämä homeongelman suuruuden. Niin, kosteus- ja hometalkoot on ollut tämmöinen 5-vuotinen toimenpideohjelma, missä me on pyritty ohjeistamaan tilaajia ja kuntotutkijoita, korjaussuunnittelijoita uudestaan ja organisoimaan heille koulutusta näiden ongelmien löytämiseksi ja tiedostamiseksi ja korjaamiseksi. Pitkälti viestintähanke, mutta myöskin niin kuin koulutushanke ja toinen vaikuttamishanke. Meillä on yli 80 projektia tässä ollut, että kun oikein tiedä, mistä niitä lähtisi sitten purkamaan ja viitteeksi yrittää, niihin voi tutustua meidän kotisivuilla www.hometalkoot.fi tai www.uutiset.hometalkoot.fi. Hometalkoiden tulevaisuudesta en tällä hetkellä tiedä oikeastaan ihan varmasti mitään. Että eduskuntahan on määrännyt niitä jatkettavaksi, mutta valtiovarainministeriö ei ole kuitenkaan antanut meille määrärahoja, joten siinä on vähän sellainen kimurantti tilanne. Onko kellään fyrkkaa? Kiitoksia. Nyt jos yleisöllä on jotain kysyttävää, niin nyt on vielä muutama minuutti aikaa. Jos ei ole, niin jäikö teillä toisillenne jotain kysyttävää? No ei oikeastaan, kyllä. Mutta sen verran voisin tuosta ilmanvaihdon vaikutuksesta vielä sanoa, että ilmanvaihto joutuu usein syntipukiksi niin kuin syyttä suotta. Useimmiten näissä remonteissa, mitä on tehty näihin vanhoihin taloihin, on unohdettu nimenomaan tämä korvausilman tulo tai sen riittävyys. Ja nämä rakennukset on alipaineistunut aika pahasti sen korjauksen jälkeen. Vaikka on korjattukin jotain homevaurioita, niin on samaan aikaan aiheutunut sen rakennuksen voimakas alipaineistuminen, joka on alkanut imeä epäpuhdasta ilmaa niistä muista rakenteista, mitä ei sitten olekaan korjattu. Ja sitten me ollaankin niin kuin uudessa ongelmassa. Ollaan hienosti korjattu, mutta ollaan samaan aikaan aiheutettu uusi ongelma. Käyttäjät voivat jopa vielä pahemmin kuin aikaisemmin. Ja muistakaa se korvausilman tulo. Että korvausilmaa pitää saada sen poistuvan tilalle. Muuten ollaan aina liemessä. No, omalta osaltani voisi sanoa, että oikeanlaisen tiedon jakaminen, ei panikkelitsevan tiedon jakaminen, vaan semmoinen oikean tiedon jakaminen, niin kuin hometalkoissa tai meillä pyrittiin tutkimustuloksena antamaan sekä teollisuudelle että ihan laajemminkin, niin se olisi tärkeää, että tiedetään, mistä puhutaan, mitkä on niitä oikeita ongelmia, ja ettei ole semmoisia kuvitelmia, vaan osataan satsata oikeisiin asioihin se tekeminen.